Hyvää iltaa kaikille kuulijoille ja tervetuloa tähän YVA-yleisötilaisuuteen, joka koskee Kantatie 51 Sunnanvik-Munkinmäki parantamista. Hanke on siis Uudenmaan ELY-keskuksen liikennevastuualueen hanke. Minä olen Erika Heikkinen Uudenmaan ELY-keskuksen ympäristövastuualueelta ja toimin tämän hankkeen YVA-menettelyn yhteyshenkilönä. Ja aluksi muutamia asioita tämän illan teknisistä asioista ja eteenpäin tilaisuuden eteenpäin viemisestä. Tässä tämän illan aikana aluksi hankkeesta vastaava kertoo lyhyesti hankkeesta. Minä kerron YVA-menettelystä ja sitten hankkeesta vastaavan konsultti kertoo YVA-ohjelman sisällöstä ja osallistumisesta. Sen jälkeen on aikaa noin puolesta tunnista tuntiin kysymyksille, joihin vastaamme tässä tilaisuudessa. Tämän verkkotilaisuuden esitykset nauhoitetaan ja julkaistaan hankkeen verkkosivuilla, jossa ne ovat katsottavissa 2 viikon ajan. Ja hieman kielikysymyksestä. Esitykset ovat suomeksi, mutta esityksen dioissa tekstit ovat myös ruotsiksi. Ja samaten kysymyksiä voi esittää tuolla chatin keskustelupalstalla myös ruotsiksi. Ja nyt konsultin edustaja kertoo hieman näistä teknisistä yksityiskohdista. Hei, olen Anna-Maria Kujala ja olen tosiaan Sitoviselta ja tässä hankkeessa niin työskentelen vuorovaikutuksessa ja viestinnässä yhdessä Klingan Tainan kanssa, mutta tervetuloa tosiaan kaikille tähän verkkotilaisuuteen, eli nyt ollaan täällä verkossa sitten koolla yleisötilaisuudessa. Ja tosiaan niin kuin näkyy tässä ylhäällä, on ympyrännyt tästä kuvasta, niin kameran ja mikrofonin voi pitää suljettuna, eli tuosta yläpalkista, niin kun painaa kameran kohdalta, niin ja siihen tulee tuollainen poikkiviiva, niin sitten se on suljettu, ja samoin mikrofoni on hyvä pitää kiinni, että ei ääni kierrä. Ja sitten tästä tuossa yläpalkissa näkyy tuollainen keskustelu, niin kuin symboli, tuommoinen puhekupla, missä lukee keskustelu tuossa ihan vasemmassa reunassa tässä kuvassa, eli näkyy teillä tuolla yläpalkissa, niin siitä kun klikkaa, niin aukeaa tuommoinen keskusteluikkuna tähän oikeaan kulmaan, mikä näkyy tässä kuvasta. Ja sitten tänne alareunaan tässä chat-ikkunassa niin voi kirjoittaa kommentteja ja kysymyksiä. Ne tulee sitten tähän ruutuun tässä, tässä yläpuolella. Mä voisin oikeastaan testiksi kirjoittaa sinne, että tervetuloa. Niin näette, mihin se tulee. Sinne tulee nyt varmaan sellainen piste sinne keskusteluikkunaan. Ja tosiaan tänne chat-ikkunaan voitte kirjoittaa kysymyksiä ja kommentteja koko tämän tilaisuuden ajan, ja me vastataan sitten täältä hankkeen puolesta niihin melkeinpä saman tien, tai kun ehditään, jos ne on semmoisia, mihin on mahdollista vastata suht kätevästi tuossa chatissa, mutta sitten näiden esitysten jälkeen noin kello 19 on myös varattu aikaa sitten näille kysymyksille, ja ne käydään sitten läpi sillä tavalla, että mä luen niitä sitten ääneen täältä chat-ikkunasta, tai sitten Petra, kollegani, lukee ruotsiksi, ja niihin vastataan sitten, että hankkeen väki sitten vastaa niihin, mutta tosiaan voitte koko tilaisuuden ajan kirjoittaa kysymyksiä ja kommentteja tuonne chat-ikkunaan, ja samoin jos on jotain teknistä ongelmaa, niin yritän vastata ja auttaa sikäli kun täältä pystyn. Tervetuloa vielä mun puolesta tilaisuuteen, ja Petra jatkaa ruotsinkielisillä ohjeilla. Joo, hej. Jag är Petra Talberg och jobbar också på Sitovice som konsult. Och jag är här då för att lite hjälpa till med den här svenskspråkiga delen, men jag har också jobbat med det här projektet. Så jag svarar också på frågor. Och det här är då klassiska samma på svenska. Det är alltså välkomna till distansevenemangen. Och som Anna-Maria redan sa, så är det då meningen att den främsta vägen att ställa frågor är då att ni ställer dem själva här, skriver dem i chatten. Och det är då den där lilla pratbubblan uppe
I övre balken, det beror lite på vilket språk ni har på Teams, vad det står. Står det chatt eller keskustelu eller vad det månne kan vara på svenska. Om frågorna är tillräckligt lätta så svarar vi som sagt på dem direkt. Det kan också ta en liten stund. Och om ingen har svarat direkt så tar vi upp dem sen i slutet av mötet eller i sista hand svarar senare via projektets nedsidor. Och svenska går som sagt bra. Vi klarar mycket bra av det allihopa. Men välkomna. Noin, kiitos Petra. Ja nyt kaikki, jotka täällä ovat esittämässä ja konsultia hankkeesta vastaavan puolelta, niin voisivat vielä esittäytyä, ketkä eivät ole vielä sitä tehneet. Hei, tämä on Kirsi Pätsi Uudenmaan ELY-keskuksen liikenne- ja infrastruktuurivastuualueelta. Ja olen siis hankkeesta vastaava. Hei, minä olen Maija Ketola ja minä työskentelen Sitovisellä ja tässä hankkeessa toimin konsultin projektipäällikkönä tässä hankkeessa. Joo, sitten hyvää iltaa minunkin puolesta. Minä olen Taina Klinga ja minä toimin tämän Sitovisen konsultin työryhmän YVA-vastaavana. Ja Petra ja Anna-Maria on ollutkin siellä jo äänessä. Kirsin puheenvuoroon. Joo, eli ollaan käynnistetty tämä Kantatie 51 parantaminen välillä Sunnanvik Munkinmäki ympäristövaikutusten arvioinnilla, jota seuraa sitten yleissuunnitelman laatiminen. Ja tämä hanke on siis käsittää koko Siuntio-alueen ja sitten 51:llä ja sitten Kirkkonummella Kantatie 51 ajorataisen osuuden ja Inkooseen mahdollisesti tulee pieniä rinnakkaistiejärjestelyjä tämä Sunnanvikin eritasoliittymän järjestelyt ulottuu hieman sinne Inkoon puolelle, mutta Inkoon puolelle ei ole suunniteltu nelikaista tietä. Ja tähän hankkeeseen lähdettiin, tai suunnittelu käynnistettiin, kun tämä tiejakso nousi erityisesti esillä meidän ELY-keskuksen liikenneturvallisuusselvityksessä, että on yksi vaarallisimmista tiejaksoista tässä Uudenmaan ELY-keskuksen alueella. Kiitos. Ja seuraavaksi tosiaan tästä ympäristövaikutusten arviointimenettelystä esitys. Eli ole hyvä, Erika, voit jakaa näytön. Kyllä, nyt jaoin tämän näytön. Toivottavasti se näkyy. Näkyy. Teille muillekin. Hyvä. Eli ympäristövaikutusten arviointimenettelystä, eli YVAsta. YVA on siis menettely, jossa selvitetään suurten, mahdollisesti merkittäviä ympäristövaikutuksia aiheuttavien hankkeiden vaikutuksia jo hankkeen suunnitteluvaiheessa. Tämä YVA-menettely ei ole siis päätöksentekomenettely, vaan tässä tuotetaan tietoa hankkeen tulevaa suunnittelua ja päätöksentekoa varten. YVAssa ei siis ratkaista, toteutetaanko hanketta vai ei, eikä tässä myönnetä sille lupia. YVA on kuitenkin huomioitava aina hankkeen lupavaiheessa ja hankkeen lupapäätöksissä on kuvattava, millä tavalla tämän YVA-arvioinnin tulokset on huomioitu päätöksenteossa. YVA-lainsäädännössä on määritelty hankkeet, joille on aina tehtävä YVA-menettely. Ja nämä hankkeet, siis hanketyypit ja hankkeiden koot, on kerrottu YVA-lain liitteessä 1. Tämä Kantatie 51 parantamishanke on myös tällainen YVA-lain hankeluettelon mukainen hanke, jossa tien uudelleen linjaus tai leventäminen tapahtuu siten, että näin muodostuvan yhtäjaksoisen neli- tai useampikaistaisen tieosan pituudeksi tulee vähintään 10 kilometriä. Tällä perusteella tämä YVA on siis käynnistetty. Ja YVA-menettely saatetaan vaatia myös sellaisille hankkeille, jotka eivät ole tässä hankeluettelossa, jos on mahdollista, että niistä voi aiheutua merkittäviä haitallisia ympäristövaikutuksia. Ja sellaisissa tapauksissa ELY-keskus tekee päätöksen tämän
YVA-menettelyn käynnistämisestä. YVA-menettelyä ohjaa yhteysviranomainen ja vaikutusten arvioinnista vastaa toiminnanharjoittaja eli hankkeesta vastaava. Hankkeesta vastaava siis suorittaa tämän ympäristövaikutusten arvioinnin ja tekee itse tai teettää konsultilla siihen tarvittavat selvitykset. Yhteysviranomainen huolehtii taas tästä lakisääteisestä YVA-menettelystä sen järjestämisestä. Viranomainen antaa lausunnon arviointiohjelmasta, tarkistaa sitten tämän varsinaisen ympäristövaikutusten arvioinnin eli arviointiselostuksen riittävyyden ja laadun ja tekee sitten tämän perustelun päätelmän, joka on siis YVA-menettelyn ikään kuin päätös lausuntohankkeen merkittävistä ympäristövaikutuksista. YVAssa on tärkeä rooli myös kaikilla osallisilla, koska YVAn saavat osallistua kaikki, joihin hanke voi vaikuttaa. Eli käytännössä kaikki tahot, asukkaat, alueen muut toimijat, yhdistykset, muut viranomaiset. Ja YVAn yksi tarkoitus onkin lisätä kaikkien hankkeen osallisten tiedonsaantia ja osallistumismahdollisuuksia hankkeen suunnittelussa. YVAssa selvitetään siis suunnitelun toiminnan vaikutuksia. YVA tehdään yleensä suunnittelun aikaisessa vaiheessa, jolloin hankkeilla olisi vielä oikeasti vaihtoehtoja ja voitaisiin etsiä parasta vaihtoehtoa myös ympäristövaikutusten kannalta. Ja nämä vaihtoehdot esitellään jo tässä YVA-ohjelmavaiheessa. YVAssa tarkastellaan vaikutuksia hyvin monipuolisesti monin eri asioihin, kuten ihmisiin, ihmisten terveyteen, viihtyvyyteen, elinkeinojen harjoittamiseen, luontoon, luonnon eri osa-alueisiin, kuten ilmaan ja ilmastoon, pinta- ja pohjavesiin, maaperään, luonnon monimuotoisuuteen, rakennettuun ympäristöön, kuten kulttuuriympäristöön, maisemaan ja luonnonvaroihin ja näiden keskinäisiin vuorovaikutussuhteisiin. YVAssa tarkastellaan myös suoria ja epäsuoria vaikutuksia, hankkeen lyhyen ja pitkän aikavälin vaikutuksia, hankkeen eri vaiheissa. Tämä esitettävä tarkastelu on siis aivan lakisääteisesti hyvin monipuolinen. YVAn tavoitteena on siis vähentää tai kokonaan poistaa hankkeen haitalliset vaikutukset. YVA-menettely on kaksiosainen, siihen kuuluvat ohjelmavaihe ja selostusvaihe. Ja nyt olemme tämän Kantatie 51 YVAn kohdalla ensimmäisessä vaiheessa, eli tässä ohjelmavaiheessa. Katsotaan näitä vaiheita tarkemmin. Ohjelmavaiheessa hankkeesta vastaava toimittaa yhteysviranomaiselle eli ELY-keskukseen YVA-ohjelman, joka on siis suunnitelma hankkeen ympäristövaikutusten arvioinnista. Ja ennen tämän ohjelman toimittamista yhteisviranomainen pitää muiden viranomaisten ja toiminnanharjoittajan kanssa ennakkoneuvottelun. Ennakkoneuvottelun tavoitteena on edistää hankkeen vaatimien viranomaismenettelyjen kokonaisuuden hallintaa ja tiedonvaihtoa ja asiakirjojen laatua sekä sujuvoittaa tätä menettelyä. Kun yhteisviranomainen vastaanottaa YVA-ohjelman, se kuulutetaan 30 päivän ajaksi ja tuona aikana kaikki, jotka haluavat, voivat jättää mielipiteen hankkeesta ja sen arviointiohjelmasta ja muilta viranomaisilta pyydetään tästä lausuntoja. Tämän kuulutusajan jälkeen yhteisviranomaisilla on kuukausi aikaa antaa lausuntonsa YVA-ohjelmasta, sen laajuudesta ja tarkkuudesta ja siinä huomioitavista asioista. Ja tässä lausunnossaan yhteisviranomainen ottaa huomioon annetut mielipiteet ja lausunnot. Nämä ovat sitten ohjeena toiminnanharjoittajalle arvioinnin toteutuksessa.
Ja arviointiohjelman sisältö on säädetty YVA-laissa. Arviointiohjelmassa on esitettävä muun muassa tiedot hankkeesta ja sen arvioitavista vaihtoehdoista, tiedot tehtävistä selvityksistä ja niissä käytettävistä menetelmistä sekä tärkeänä myös YVA-menettelyn ja sen osallistumisen järjestäminen. Eli miten YVA-menettelystä tiedotetaan ja miten kaikkia siihen osallistuvia sitten osallistetaan tähän prosessiin. Ohjelmavaiheen jälkeen on YVA-selostusvaihe. Tuolloin hankkeesta vastaava toimittaa yhteisviranomaiselle ympäristövaikutusten arvioinnin tulokset. YVA-selostus kuulutetaan sitten yleensä 2 kuukauden ajaksi. Siitä pyydetään jälleen mielipiteitä ja viranomaislausuntoja. Ja sen jälkeen yhteisviranomaisella on 2 kuukautta aikaa antaa perusteltu päätelmä hankkeen merkittävistä ympäristövaikutuksista. Ja tässä lausunnossa otetaan huomioon jälleen kaikki annetut mielipiteet ja lausunnot. Eli yksinkertaistetusti arviointiselostuksessa esitetään hankkeen ympäristön perustilanne. Se kuvaillaan, suunnitellaan ja kuvaillaan käsittelyssä oleva hanke ja toiminta ja tarkastellaan toiminnan seurauksia tähän ympäristöön, eli miten ja mihin toiminta vaikuttaa ja missä hankkeen vaiheessa. Kantatie 51 parantamishankkeen YVAn kohdalla arviointiohjelma saapui ELY-keskukseen 12.10. ja on nähtävillä 14.11. saakka. Ja se on painettuna versiona nähtävillä Kirkkonummella 3 paikassa, Siuntiossa ja Inkoossa kunnantaloilla sekä Pasilan virastokeskuksessa. Ja lisäksi sähköisesti arviointiohjelma on nähtävillä ympäristöhallinnon hankesivuilla tämän tässä näkyvän lyhyt osoitteen takana. Ja kaikille YVA-menettelyille avataan ympäristöhallinnon nettisivuille omat hankesivut, jossa ovat nähtävillä kaikki YVA-menettelyn asiakirjat. Ne ovat tosiaan julkisia ja kaikille nähtävissä. Kuitenkin esimerkiksi annetuista mielipiteistä poistetaan henkilötiedot, mutta myöskin mielipiteet ja muiden viranomaisten lausunnot ovat nähtävillä täällä hankesivuilla. Arviointiohjelmasta pidetään yleensä julkinen esittelytilaisuus, joka oli tämän hankkeen kohdalla eilen live-tilaisuutena Kirkkonummella ja tänään etäyhteydellä. Ja tärkeää nyt tässä vaiheessa on, että kirjallisia mielipiteitä voitte jättää arviointiohjelmasta ja hankkeesta viimeistään 14. tätä kuuta Uudenmaan ELY-keskukseen, joko postitse tai tietysti helpoiten sähköisesti Uudenmaan ELY-keskuksen kirjaamon sähköpostiosoitteeseen kirjaamo.uusimaa@elykeskus.fi. Viitteeksi tämän YVA-menettelyn jokin tunnistustieto, kuten kantatie 51 YVA, minun nimeni tai tämä hankkeen YVA-menettelyn arkistonumero, joka näkyy tässä. Ja nämä kaikki tiedot ovat siis nähtävillä hankkeen kuulutuksessa tuolla YVA-sivuilla. Ja tässä mielipiteessä on hyvä tuoda esille asioita, joita te tiedätte omasta elinympäristöstänne, eli tämän hankkeen vaikutusalueesta. Voitte ottaa kantaa siihen, selvitetäänkö arviointiohjelman mukaan tämän hankkeen vaikutuksia teidän mielestänne riittävällä tavalla, ja onko siinä huomioitu ne asiat, joita te koette tärkeänä ja tiedätte tästä omasta elinympäristöstänne. Näillä asioilla on hyvin paljon hyötyä yhteisviranomaiselle, koska paikallinen tieto on juuri se, jonka asukkaat ja paikalliset toimijat tuntevat parhaiten. Näin, tässä oli minun esitykseni. Kiitos. Ja seuraavaksi Taina Klinga esittelee YVA-ohjelmaa. Joo, kiitoksia. Siirrytään tosiaan nyt tähän konsultin vähän pidempään esitykseen tässä.
Eli kerron teille nyt yleisesti tosiaan tämän hankkeen YVA-ohjelman sisällöstä, ja sitten Ketolan Maija jatkaa lopuksi sitten noiden YVA-menettelyssä tarkasteltaviin vaihtoehtojen esittelyllä. Noin. Johdantona voisin sanoa, että tämä Kantatien 51 parantaminen on tosiaan ison koko luokan tiehanke, ja tähän liittyy paljon lähtötietoa. Tässä on haastavia suunnittelukysymyksiä, ja tosiaan tuo YVA-menettely vaatii monipuolista vaikutusten arviointia, kuten kuulimme. Tämä on johtanut siihen, että tuo YVA-ohjelma on tuommoinen 130-sivuinen raportti, eli paljon siinä on luettavaa. Toivottavasti tämä esittely auttaa teitä tutustumaan siihen YVA-ohjelmaan ja löytämään sieltä sitten teille tärkeät asiat, vaikka tänään ei yhdessä nyt ehditä kaikkia käymään läpi tuon laajan sisällön vuoksi. Sitten otsikkona on YVA-menettelystä yleissuunnitelmaan, eli katsotaan, mikä on tämän vaiheen tarkoitus ja sisältö. Tosiaan tässä minun esityksessäkin voi tulla vähän päällekkäisyyttä tuon yhteysviranomaisen puheenvuoron kanssa, mutta kertaus voi olla ihan hyvä, jos YVA ei ole teille entisestään tuttu asia. No, tässä kaaviossa näkyy nyt noin YVA-menettelyn päävaiheet, eli siellä on se YVA-ohjelma ja YVA-selostus. Ja sitten siellä on myös sitten omana pallonaan yleissuunnitelma, joka tehdään tosiaan putkeen nyt tämän YVA-menettelyn jälkeen tässä reilun 2,5 vuoden suunnitteluhankkeessa. Maanteiden suunnittelu on lähtökohtaisesti vaiheittain tarkentuvaa suunnittelua. Ja jo tämän YVA- ja yleissuunnitelma työn aikana tuo suunnitelma tai vaihtoehdot jalostuvat merkittävästi palautteen, keskustelun ja tarkentuvan tiedon pohjalta. Tässä YVA-menettelyssä on keskeistä vaihtoehtojen vertailut, ja voisi sanoa, että nuo vaihtoehdot suunnitellaan sellaisella tarkkuudella, että ne vaihtoehtojen ympäristövaikutukset voidaan tunnistaa ja noita vaihtoehtoja voidaan käsitellä vertailukelpoisesti. Kuten kuulimme, YVA-menettely itsessään ei ole päätöksentekoprosessi eikä myöskään lupamenettely, mutta siitä saadaan sitten tietoa jatkosuunnitteluun. Ja tuon YVAn vaihtoehtotarkastelujen avulla pyritään löytämään tälle kantatien parantamiselle sellainen toteuttamiskelpoinen ratkaisu, jossa on sitten myös sovitettu yhteen erilaisia tarpeita. Ja tavoitteena olisi, että se ratkaisu aiheuttaa mahdollisimman vähän haittaa ympäristölle ja samalla sitten kuitenkin vastaa hankkeelle asetettuihin tavoitteisiin. Eli YVA-menettelyn kautta saadaan sitten yleissuunnitelmaan yksi YVA-menettelyn vaihtoehdoista. Ja yleissuunnitelmassa sitten suunnitellaan sen liikenteelliset ja tekniset perusratkaisut YVA-vaihetta tarkemmin. Mutta yleissuunnitelmassa nimensä mukaisesti ollaan siinäkin yleispiirteissä tarkkuudessa. Valmis yleissuunnitelma kuitenkin sitten antaa valmiudet jatkosuunnitteluun. Mutta yleissuunnitelman jälkeen on vielä monta askelta siihen, että parannettua kantatietä päästään käyttämään. Ja tässä vaiheessa on hyvä katsoa laajempaa kuvaa maanteiden suunnitteluprosessista, eli zoomataan vielä ulospäin. Maanteiden suunnitteluun liittyy useita vaiheita ja päätöksiä ennen toteuttamista. Tuossa kaaviossa on nyt yksinkertaistetusti kuvataan maantien suunnittelun etenemistä, karkeasta esisuunnittelusta. Sitten siellä on tämä yleissuunnitelma, jonka jälkeen on sitten vielä yksityiskohtainen tiesuunnitelma, jonka jälkeen on sitten se valmius rakentamiseen. Ja jos tiehanke vaatii YVAa, niin se tehdään yleensä tuossa yleissuunnitelmavaiheen alussa, kuten tässä Kantatie 51 hankkeessa. Eli
Huomatkaa tosiaan, että tuon yleissuunnitelman jälkeenkin laaditaan sitten tuo erillinen tiesuunnitelma, jossa sitten määritellään tuon tieratkaisun tarkka sijainti ja muut yksityiskohdat sitovasti. Ja voisi sanoa, että tähän YVA-vaiheeseen ja yleissuunnitelmavaiheeseen liittyy semmoinen ikuisuushaaste. Ja se on se, että monet ihmisten elinympäristön kannalta tärkeät ratkaisut, kuten esimerkiksi meluntorjunta tai kiinteistöjen kulkuyhteydet, varmistuvat vasta sitten tiesuunnitelmavaiheessa tarkan suunnittelun pohjalta. Toki niihin otetaan nyt alustavasti kantaa jo tässä yleissuunnitelmavaiheessa ja varmistetaan toteuttamiskelpoisuus. Sitten tärkeä asia on vielä se, että maanteiden suunnittelua säätelee laki liikennejärjestelmästä ja maanteista. Ja tuo yleissuunnitelma ja tiesuunnitelma ovat sen lainmukaisia suunnitelmia, eli ne ovat juridisia asiakirjoja. Ja niihin liittyy sitten hallinnollinen käsittely ja niissä tehdään viralliset hyväksymispäätökset. Ja niiden yhteydessä sitten arvioidaan myös YVA-menettelyn ajantasaisuutta. Eli tuo YVA-lain tarkoittama lupavaihe tulee 2 kertaa YVAn jälkeen maantiehankkeessa. Ja lupaviranomaisena toimii liikenne- ja viestintävirasto Traficom. Yhteenvetona voisi sanoa, että maanteiden suunnitteluprosessi on pitkä ja siinä on monia epävarmuustekijöitä. Ja tässä rinnalla kulkee myös kaavoitus, jonka pitää olla sitten linjassa tuon maanteiden suunnittelun ja sen suunnitelmaratkaisun kanssa. Ja tähän kaikkeen liittyy sitten myös poliittinen päätöksenteko muun muassa rahoituksen osalta. Mutta palataan sitten tähän päivään ja tähän ajankohtaisen YVA- ja yleissuunnitelmavaiheeseen. Katsotaan työn etenemistä ja aikataulua. Tässä kaaviossa näkyy nyt tämä kokonaisuudessaan noin 2,5 vuoden suunnittelujakso, jonka lopputulemana on sitten se yleissuunnitelma. Eli tämä työ alkoi viime keväänä ja nyt ollaan edetty tuohon YVA-ohjelmavaiheeseen. Ja tosiaan YVA-ohjelma on nyt nähtävillä marraskuun puolivälin saakka. Ja sitten odotellaan sitä yhteysviranomaisen lausuntoa joulukuussa. Se antaa meille sitten ohjeet ja evästykset tuohon arviointityöhön. Ja tavoitteena olisi, että vaikutusten arvioinnin tulokset kokoava YVA-selostus valmistuisi ensi syksynä ja olisi sitten nähtävillä. Ja sen mukaisesti sitten odotellaan sitä yhteysviranomaisen lausuntoa, jota kutsutaan perustelluksi päätelmäksi tuossa vuodenvaihteessa 2024 ja 2025. Ja sitten on se aika, että hankkeesta vastaava tekee valinnan siihen yleissuunnitelmaan. Ja sitten tuo vuosi 2025 on tuota yleissuunnitelman laadintaa ja tarkoitus olisi, että valmista tulisi sitten loppuvuodesta 2025 ja yleissuunnitelma lähtisi hallinnolliseen käsittelyyn. Sitten seuraava otsikko on osallistu ja seuraa hanketta. Meillä on tavoitteena saada laajasti näkemyksiä ja käydä avointa keskustelua tästä kantatien parantamisesta. Ja tosiaan tähän YVA-menettelyyn ja yleissuunnitelmaan voivat osallistua kaikki asiasta kiinnostuneet. Meillä on käytössä toinen toisiaan täydentäviä menetelmiä. Toivottavasti kaikki löytävät oman osallistumisen muotonsa tästä kokonaisuudesta. Tuossa kaaviossa nuo menetelmät on jaettu karkeasti ja toisiinsa limittyen ensinnäkin tiedottamiseen ja viestintään, sitten tilaisuuksiin ja lisäksi sitten palautekanaviin. Miksi se osallistuminen on tärkeä asia? Se on
Se on tärkeä ainesosa ympäristövaikutusten arvioinnissa, ja kuten tuli tuossa yhteysviranomaisen puheenvuorossa esille, niin tosiaan osalliset ovat oman elinympäristönsä asiantuntijoita. Ja keskustelu on aina tärkeää ja olennaista siksi, että tiehankkeeseen kuuluu erilaisten tarpeiden yhteensovittaminen ja lopputulos on sitten kompromissi niistä yleensä. Ja tosiaan suunnittelun aikana ratkaisut tarkentuvat vähitellen ja jokaisesta vaiheesta sitten halutaan palautetta ja keskustelua. Ja voisi sanoa, että tuo YVA on paras ajankohta ottaa kantaa. Toki hankkeen toteutusvaihtoehtoihin, eli isoihin asioihin, ja sitten taas toisaalta tuoda esille niitä ympäristövaikutuksia. Ja tosiaan YVAan liittyy nuo YVA-ohjelman ja YVA-selostuksen viralliset nähtävillä olot, ja niiden aikana sitten palaute kannattaa kohdentaa yhteysviranomaiselle mielipiteiden muodossa, niin se käsitellään sitten virallisesti osana YVA-menettelyä. Mutta sitten tosiaan meillä on näitä tilaisuuksia. Niitä on kaiken kaikkiaan tämän YVA- ja yleissuunnitelmatyön aikana 5 kappaletta ohjelmoituna, ja ne rytmittyy noihin vaiheittain tarkentuvaan suunnitelmaan. Osassa noista tilaisuuksista painottuu tiedonvälitys, kuten tänään, ja osassa sitten on tämmöistä aktiivisempaa vuorovaikutteista keskustelua. Eli tänään ollaan tuossa YVA-ohjelmavaiheen esittelytilaisuudessa. Ja seuraava tilaisuus on sitten vaikutusten arvioinnin työpaja, joka järjestetään tuossa talvella. Ja siellä sitten arvioidaan yhdessä ryhmätöinä noiden YVAn toteutusvaihtoehtojen vaikutuksia. Sitten miten voitte pysyä ajantasalla noista tilaisuuksista ja muutenkin seurata hanketta. Eli katsotaan nämä viestintä- ja palautekanavat. No, hankkeesta vastaavan verkkosivut Väyläviraston verkkosivujen alla muodostaa tämän hankkeen kotisivun. Sieltä löytyy toki perustiedot tästä hankkeesta. Ja siellä tuodaan esille ajankohtaiset asiat ja tapahtumat. Ja siellä sivuilla on myös usein kysytyt kysymykset vastauksineen. Ja niitä sitten lisätään listalle tarpeen mukaan, jos jotkut aiheet askarruttavat teitä. Meillä oli eilen tosiaan jo se ensimmäinen YVA-ohjelmavaiheen esittelytilaisuus. Ja sen keskustelun pohjalta jo ajattelimme, että lisäämme sinne vastauksia esille tulleisiin kysymyksiin. Ja sitten tuolta hankkeesta vastaavan verkkosivuilta pääsee myös karttapalveluun, jossa voi katsella suunnitelmia digikartalla. Ja YVA-ohjelman nähtävillä olon jälkeen sinne karttapalveluun sitten avautuu sellainen karttapalauteapplikaatio, jossa voi sitten jättää kommentteja suunnitelmista suoraan kartalle kohdistettuna. Voitte seurata hanketta myös Facebookissa, jossa sitten keskustellaan vähän vapaamuotoisemmalla otteella. Teillä on mahdollisuus liittyä myös sähköpostilistalle uutiskirjeen saajiksi. Eli sitten sähköpostiviesteillä saatte suoraan sähköpostiin tietoa hankkeen etenemisestä ja tilaisuuksista, ja teemme aika ajoin sitten semmoisia tilannekatsauksia. Sitten siellä on tuo otsikko Media, kunnat ja ilmoitukset, eli edistämme toki mielellämme hankkeen näkyvyyttä uutisissa ja lehtijutuissa, eli mediatiedotteita julkaistaan ainakin tärkeiden päätösten aikaan ja mahdollisesti myös ennen tilaisuuksia. Ja lisäksi sitten noista tapahtumista
sitten tarpeen mukaan laitetaan lehti-ilmoituksia. Ja tosiaan huomatkaa se, että yhteisviranomaisilla on omat YVA-verkkosivut tuolla ympäristö.fi-sivujen alla. Eli siellä löytyy sitten nuo YVA-menettelyn viralliset dokumentit, mukaan lukien tuo parhaillaan nähtävillä oleva YVA-ohjelma. Sitten mitä tuolla YVA-ohjelman kansien sisällä on? Tässä kaaviossa on YVA-ohjelman sisältörunko suoraviivaistettuna. Eli tuolla YVA-ohjelman alkupuolella luvussa 1 käsitellään hanketta, tuodaan esille sen perusteet ja historiaa ja taustoja. Sitten YVA-ohjelman luvussa 2 kuvataan yleisesti YVA-menettelyä ja sitten se suhdetta tähän maanteiden suunnitteluun. Ja sitten siellä tarkennetaan tähän YVA-menettelyyn, tämän aikatauluun sekä viestintään ja vuoropuheluun. Sitten YVA-ohjelman luku 3. Siellä on pääotsikkona ympäristön nykytila ja kehittyminen. Eli siellä tuodaan sitten esille alueen erityispiirteet ja arvokohteet ja maankäytön suunnitelmat. Sitten YVA-ohjelman luvussa 4 esitellään YVA-menettelyssä arvioitavat vaihtoehdot. Kuvaillaan niitä muodostamista ja sitten siellä on se vaihtoehto. Sitten tuolla YVA-ohjelman luvuissa 5 ja 6 mennään sitten vaikutusten arviointiin. Aluksi siellä taustoitetaan yleisellä tasolla vaikutusten arvioinnin periaatteita ja sitten luvussa 6 kuvaillaan YVA-ohjelmasta menetelmät yksityiskohtaisesti vaikutusryhmittäin. Ja sitten YVA-ohjelman viimeisessä luvussa 7, niin siellä on sitten katse tulevaisuudessa. Eli siellä katsotaan sitten semmoisia jatkosuunnitteluun painottuvia asioita, kuten hankkeen vaatimat luvat ja sitten toteutusnäkymät. Sitten lähtökohtainen ympäristö ja alueen kehittyminen, eli tosiaan YVA-ohjelmassa on kuvaus sen hankkeen vaikutusalueesta ja sen tulevaisuuden näkymistä. Ja se on tietysti se pohja, minkä perusteella sitten tunnistetaan tämän alueen muutokselle herkät kohteet ja sitten suunnitellaan menetelmät sitten juuri tähän YVA-ohjelmaan. Te tunnette varmasti tämän oman alueenne asiat hyvin, niin otetaan aika tiiviitä nostoja näistä sellaisista maantiehankkeessa korostuvista teemoista. Ensimmäisenä kehittyvä maankäyttö. Eli tämä kantatie 51, tämä on maakunnallisesti merkittävä tie ja tämä tosiaan toimii liikenteellisenä runkona tuon alati kasvavan pääkaupunkiseudun ja läntisen Uudenmaan välillä. Ja tuosta kuvasta näemme, että Uudenmaan maakuntakaava osoittaa yleispiirteisesti, että taajamatoimintojen kehittämisvyöhyke ulottuu tuonne Kirkkonummen keskuksen ympärille. Tarkemmat maankäytön tavoitteet näkyvät sitten kuntien kaavoissa ja strategisissa suunnitelmissa. Ja se kaavoitus on kuvattu siellä YVA-ohjelmassa aika tarkasti. Ja sekä Siuntiossa että Kirkkonummella on suunnitteilla uusia tai laajenevia asumisen tai työpaikkojen alueita tämän kantatien ympärille. Ja tämä uusi maankäyttö kehittyy sitten osin tai kokonaan tämän kantatien liikenneratkaisuun tukeutuen. Mutta tosiaan molemmin puolin tuota kantatietä on tunnistettu yhteystarpeita ja erityisesti noilla eri tasoliittymillä on iso rooli sitten kuntien maankäytön kehittämisessä. Sitten asutus- ja elinympäristö. Katsotaan tätä vaikutusaluetta siellä asuvien ihmisten näkökulmasta. Yleisesti voisi luonnehtia, että tämä kantatie 51
Tämä sijoittuu tämmöiseen monimuotoiseen elinympäristöön, koska tähän kuuluu niin tuo Kirkkonummen kuntakeskus ja aika tiivistä taajama-aluetta sen ympärillä. Sitten täällä on väliä eri-ikäisiä pientaloalueita. Sitten täällä on vanhaa maaseutua kyläalueineen ja kulttuurimaisemaa. Ja sitten täällä on myös vähän metsäisempiä osuuksia. No, tässä kantatien varressa on asutusta alttiina liikenteen haitoille. Eli tuossa Sunnanviikin ja Munkinmäen välillä on parikymmentä asuin- tai lomarakennusta alle 100 metrin etäisyydellä tuosta kantatiestä. Ja liikennemelu on sitten keskeinen elinympäristön viihtyisyyttä heikentävä tekijä. Ja siitä on saatu tietoa viime vuonna tehdystä EU-meluselvityksestä. Ja sen mukaan ohjearvot ylittävälle yli 55 desibelin päivämelulle altistuu tällä suunnitteluvälillä 285 asukasta. Ja tällä alueella ei ole nykyisin meluntorjuntaa. Liikenne on vilkasta ja sen on vielä ennustettu kasvavan, joten tästä maantiehankkeesta varmaan toivotaan parannusta tähän melutilanteeseen ja liikkumisen muihin haasteisiin sitten. Sitten ympäristöarvot ja suojelukohteet. Eli YVA-ohjelmassa erityistä huomiota saavat luokitellut arvokkaat ympäristökohteet ja suojelualueet. Niistä keskeisiä tällä alueella ovat tuo laaja Siuntion Degerbyn viljelymaisema ja siihen sijoittuva Pikkalan kartanon rakennettu kulttuuriympäristö. Ja lisäksi täällä on muita pienempiä maakunnallisesti arvokkaita kulttuurimaisemia. Sitten luontokohteista mainitsen Siuntionjoen natura-alueen. Natura-alueiden suojeluarvoihin kohdistuvat vaikutukset arvioidaan tarkasti YVA-menettelyssä. Lisäksi tähän teemaan liittyen on syytä mainita, että tämmöinen vilkasliikenteinen maantie, se muodostaa esteen eläinten liikkumiselle ja se näkyy sitten eläinonnettomuustilastoissa tällä alueella. Ja tuossa suunnittelualueen keskiosassa on maakuntakaavassa osoitettu poikittainen viheryhteystarve. Ja sen ratkaisua sitten tarkastellaan osana tämän hankkeen suunnittelua. Kyseeseen voi tulla esimerkiksi vihersilta. Mutta tosiaan tieto suunnittelualueen ympäristöarvoista tarkentuu hankkeen edetessä ja siitä voidaankin edetä menetelmiin. Eli miten arviointityö toteutetaan. Lähtökohtana meillä on nuo YVA-lain määrittelemät ympäristövaikutukset. Ja ne tuli tosiaan esille tuossa yhteysviranomaisen puheenvuorossa. Ja YVA-lakihan määrittelee ne ympäristövaikutukset varsin laajasti. Tavoitteena on kuitenkin samalla tunnistaa tämän hankkeen olennaiset vaikutukset, eli puhutaan todennäköisesti merkittävistä vaikutuksista. Tuo sanayhdistelmä todennäköisesti merkittävät vaikutukset tulee YVA-laista. Se voi tuntua vähän jäykältä ilmaisulta, mutta se toistuu aika paljon tuolla YVA-materiaaleissa. Tuo vaikutuksen merkittävyys on kuitenkin YVA-arvioinnissa tosi tärkeä käsite. Ja sen merkittävyyden muodostumisen kriteerit määritellään siellä YVA-ohjelmassa vaikutuslajeittain. Ja tarkoitus on, että lukija ymmärtää, että mitä tarkoitetaan esimerkiksi sillä, että joku haitallinen vaikutus on vaikka erittäin suuri verrattuna siihen, että joku haitta on taas kohtalainen. Menetelmissä voisi yleensä sanoa, että käytämme laadullista ja määrällistä asiantuntija-arviota hyvin lähtötietoihin nojaamassa. On
on suunniteltu tuossa YVA-ohjelman laatimisvaiheessa yhteistyössä viranomaisten kanssa. Niistä voisi mainita ainakin sen, että melulaskennat antavat tärkeää tietoa vaikutusten arviointiin. Eli tehdään laskennalliset melumallinnukset ja sitten laaditaan noille arvioitaville vaihtoehdoille alustavat melun torjuntatarkastelut. Ja lisäksi sitten arvioinnin tietopohjan saamiseksi tehdään luonnonoloihin ja muinaisiin jäännöksiin liittyviä maastoselvityksiä. Yleisesti voisi sanoa, että meillä on tavoitteena ymmärrettävä ja havainnollinen YVA-materiaali ja käytämme siinä paljon sitten teemakarttoja kuvaamassa vaikutuksia. Seuraava otsikko on ympäristövaikutusten arviointi. Tiehankkeessa on vaativaa ja moniulotteista. Sitähän se on. On selvää, että erityyppiset ympäristövaikutukset ja ilmiöt kohdistuvat alueellisesti eri tavoin. Mitä keskeisiä vaikutustyyppejä tiehankkeen arvioinnissa sitten on? Karkeasti voisi jakaa, että tämmöisiin vaikutustyyppeihin kuuluu ensinnäkin suorat ja välittömät vaikutukset hankealueella. Eli siinä sitten arvioidaan toisaalta uusien tierakenteiden aiheuttamaa muutosta ja liikenteen vaikutuksia siellä hankealueella. Ja ympäristövaikutuksista aina korostuu sitten kokonaan uusien teiden ja eri tason liittymien aiheuttamat muutokset. Eli toimenpiteiden alle voi jäädä arvokkaita luontokohteita tai siinä lähellä voi olla asutusta. Ja toki sitten liikenteen aiheuttamista häiriöistä tuo melu korostuu maantiehankkeessa. Sitten vähän toisenlainen vaikutustyyppi on nuo välilliset vaikutukset. Eli tällaisen maakunnallisesti merkittävän tien parantaminen vaikuttaa laaja-alaisesti sitten liikennevirtoihin ja edelleen sitten alueiden kehittymiseen. Sitten täällä tosiaan tiehankkeella on sekä myönteisiä että kielteisiä vaikutuksia. Eli se tuo moniulotteisuutta tähän vaikutusten arviointiin. Ja silloin kun sitten taas vertaillaan linjausvaihtoehtoja, niin toki sitten nämä haitat ja hyödyt kohdistuu maantieteellisesti eri alueisiin ja eri asukkaisiin ja ympäristöarvoihin. Ja tätä kokonaisuutta sitten punnitaan tuossa YVA-arviossa ja sitten myöhemmässä päätöksenteossa. Sitten edetään tämän esitykseni loppuun. Eli nuo merkittävät vaikutukset YVAssa, ne hahmottuu vaiheittain tarkentuen. Ja nyt meillä on muodostunut alustava kuva noista tärkeistä vaikutuksista juuri tässä hankkeessa. Ja se näkyy sitten tuolla YVA-ohjelmassa. Ja näitä todennäköisesti merkittäviä vaikutuksia on koottu tuohon kaavioon ja ne kohdistuvat tässä Kantatie 51 hankkeessa ensinnäkin maisemaan ja kulttuuriympäristöön, asutukseen ja ihmisten elinoloihin, luonnon monimuotoisuuteen ja ekologiseen rakenteeseen ja sitten meillä maankäyttöön ja yhdyskuntarakenteeseen. Ja tämän päivän ilmastotavoitteiden myötä myös hankkeen vaikutukset ilmastoon korostuu maantiehankkeessa. Eli uusia vaikutuksia kuitenkin voi ilmetä, kun tuo tieto lisääntyy ja odotellaan nyt sitten, että minkälaista palautetta tuosta YVA-ohjelmassa saadaan. Eli nyt voitaisiin sitten siirtyä sinne YVA-menettelyssä arvioitaviin vaihtoehtoihin, eli annan puheenvuoron Ketolan Maijalle. Kiitokset Taina. Eli tosiaan mä oon Ketolan Maija Sitoviselta ja mä kerron teille nyt tässä YVA-menettelyssä arvioitavista vaihtoehdoista. Eli seuraavalla kalvolla niin on nyt lähtökohtia
Eli nämä hankkeen vaihtoehdot on muodostettu aikaisempien suunnitelmien ja selvitysten perusteella. On huomioitu myös tälle hankkeelle asetetut tavoitteet. Ja näitä vaihtoehtoja nyt sitten tarkennetaan tämän YVA-selostusvaiheen aikana muun muassa tuon rinnakkaisen väyläverkon osalta. Ja seuraavalla kalvolla on sitten tosiaan kansikuva yhdestä aiemmasta suunnitelmasta, eli 2017 tälle suunnittelualueelle on valmistunut tämmöinen aluevaraussuunnitelma, joka on pitkälti nyt sitten pohjana ollut tässä, kun näitä vaihtoehtoja on mietitty ja arvioitu. Tässä selvityksessä ei aikanaan kattavasti ole pohdittu sitä rinnakkaistien asiaa, eli se on nyt niin kuin kokonaan uutta asiaa, ja sen lisäksi tämän aluevaraussuunnitelman yhteydessä tämä ei ollut tämmöinen lainmukainen suunnitteluvaihe, niin tämän yhteydessä ei ole tehty pohjatutkimuksia, ja sen osalta näihin suunnitelmaratkaisuihin on jäänyt epävarmuuksia, mitä nyt sitten täsmennetään tässä yleissuunnitelmavaiheessa. Sitten seuraavalla kalvolla on tosiaan nyt hirveän paljon tekstiä. Mä tämän pohjalta lyhyesti käyn läpi, mitkä ovat yhtenevät toimenpiteet kaikissa vaihtoehdoissa, joita arvioidaan. Ja sen jälkeen on sitten vähän helpompi selkoiset karttakuvat, missä pääsee sitten myös kartalle. Mutta ensin tämän tekstin pohjalta tosiaan nyt sitten näitä kaikille vaihtoehdolle yhteneviä toimenpiteitä. Eli kaikissa vaihtoehdoissa kaikki kantatie 51 liittymät tällä suunnittelualueella ovat eri tasoliittymiä. Kun lähdetään tuolta Sunnanviikin liittymän suunnalta, niin siellä tosiaan on ensimmäisenä Sunnanviikin eritasoliittymä, ja siinä on pohjana aiemmin laadittu tiesuunnitelma, joka nyt lähtökohtaisesti toteutuu sitten tässä yleissuunnitelmassakin sellaisenaan. Ja siihen sisältyy sitten kantatien eteläpuolelle uusi katuyhteys Sunnanviikin eritasoliittymästä sinne Störsviikin tielle Pikkalan golfkentän pohjoispuolelle. Sitten seuraavana tulee Störsviikin tien liittymä, eli sen kohdalle suunnitellaan joko risteyssiltaa tai sitten eritasoliittymää. Siitä edelleen eteenpäin nykyisen Kelan risteyssillan kohdalle suunnitellaan eritasoliittymä ja sitten katuyhteys sieltä eritasoliittymästä vanhan puretun rautatien pistoraiteen käytävässä Kaapelitien suuntaan. Vuohimäen ja maantien 11229 liittymään suunnitellaan Vuohimäen eritasoliittymä, joka sitten kytketään alueen nykyiseen väyläverkkoon. Ja sitten vielä viimeisenä niin Abrasinmäen kohdalle Peltoaukean itäreunaan suunnitellaan eritasoliittymä, josta sitten samoin tavoin järjestetään kulkuyhteydet sinne nykyiseen ja kehittyvään väyläverkkoon. Vuohimäen ja Karlbergin liittymä itäpuolella Peltoaukean reunaan selvitetään alikulkusillan ja tieyhteyden toteuttamista sitten sinne Vuohimäen eritasoliittymän suuntaan. Ja tosiaan tavoitteena on muodostaa tälle koko suunnittelualueelle yhtenäinen maantie- tai katutasoinen rinnakkainen tieyhteys. Ja siinä on nyt tutkitaan erilaisia vaihtoehtoja. Yhtenä vaihtoehtona on hyödyntää nykyisiä maanteita ja olemassa olevia yhteyksiä joidenkin täydennysten kerran sieltä Överbyyntien kautta. Ja sen lisäksi sit tutkitaan myös tuon kantatien eteläpuolella mahdollisuutta toteuttaa sinne katuyhteyttä sitten yhdessä kuntien kanssa. Lähtökohtana on, että tuo jalankulku ja pyörätie säilyisi ainakin niiltä osin siellä kantatie 51 käytävässä, kun se on olemassa omana erillisenä väylänä ja kytketään siitä sitten jollakin tavalla sitten siihen rinnakkaiseen verkkoon. Mutta tosiaan sekä nuo rinnakkaisväyläyhteydet että sitten muut kiinteistökohtaiset kulkuyhteydet ja nuo jalankulu- ja pyöräilyjärjestelyt tarkentuu nyt sitten tässä YVA-selostusvaiheessa.
Ja kaikkien vaihtoehtojen osalta myös suunnitellaan tietysti sitten tarvittava melun torjunta. Nyt voidaan siirtyä seuraavalle kalvolle. Eli tässä on esitettynä nyt sitten vaihtoehto 1. Ja tässä nyt ehkä keskeinen ero muihin vaihtoehtoihin nähden on se, että kantatien 51 niin kuin tierakenne ja poikkileikkaus säilyy nykyisellään. Eli siinä poikkileikkaus on tuommoinen yksi ajorataainen kaksikaistainen tie, missä on siis yksi kaista suuntaansa ja ajoradan leveys on noin 7 metriä. Ja tosiaan tässäkin vaihtoehdossa kaikki noi eri tasoliittymät ja rinnakkainen tieverkko, eli tältä kantatieltä poistuu kaikki nykyiset tasoliittymät. Ja tänne jää tosiaan tällä ratkaisulla tänne jää sitten nykyinen 80 kilometriä tunnissa nopeusrajoitus. Sitten seuraavalla kalvolla on karttakuva vaihtoehdosta 2. Ja tässä on lähtökohtana, että kantatie parannetaan, sitä levennetään ja se parannetaan tuommoiseksi kapeaksi keskikaiteelliseksi tieksi. Eli sen ajoradan leveysmitta on 19 metriä ja sen päälle tulee sitten vielä tietysti noi ojarakenteet ja penkereet ja luiskat. Ja tässä on tosiaan tuommoinen 2 metrin keskialue, missä on keskikaide siellä keskellä ja sitten kummallakin puolella on 3,5 metrin levyiset ajokaistat kaksi kaistaa suuntaansa. Vaihtoehdossa 2 kantatien linjaus pysyy pääosin nykyisellä paikallaan. Tuossa Pedersin suoran kohdalla tutkitaan tosiaan myös vaihtoehtoista linjausta tuonne pellon reunan tuntumaan. Ja tässä tämä vaihtoehtotarkastelu johtuu tosiaan siitä, että tuolla nykyisellä linjauksella on olemassa olevia pohjavahvistusmenetelmiä vuosikymmenten takaa, jotka alkaa olla huonossa kunnossa ja sen nykyisen tien parantaminen siihen samalle paikalleen on hankalaa, niin tässä nyt vertaillaan sitten 2 vaihtoehtoa perusteellisesti eri näkökulmista. Ja sitten niin ehkä tästä vaihtoehdosta vielä tosiaan, että tässä on siis nopeusrajoituksena myös 80 kilometriä tunnissa ja se johtuu siitä, että tässä kapeassa poikkileikkauksessa tuo keskikaide rajoittaa näkemiä enemmän kuin välikaistallisessa poikkileikkauksessa ja sen takia tämmöisen kapeamman poikkileikkauksen geometrian suunnittelun ohjearvot ovat tiukemmat kuin semmoisessa poikkileikkauksessa, missä on se välialue. Ja siitä johtuen tosiaan tässä on nyt sitten päätetty niin, että tässä keskikaiteellisessa vaihtoehdossa ei pyritä suurempaan kuin 80 kilometriä tunnissa nopeusrajoitukseen siitä syystä, että pysytään suurin piirtein tuossa nykyisen tien käytävässä, eikä tarvitse mennä noissa tiukoissa mutkissa sitten kovin paljon sivuun. Sitten on vielä vaihtoehto 3. Eli tässä on nyt sitten semmoinen vastaava välialueellinen poikkileikkaus, kun siellä on nykyisellään Kirkkonummen puolella sillä moottoritieosuudella. Eli siellä on 6,5 metrin välikaista ja sitten on 9 metriä 25 senttiä on sitten tuon ajoradan leveysmitta kummallakin puolella. Ja siihen tosiaan mahtuu 2,5 metrin kaistaa sitten vierekkäin ja sisä- ja ulkopienar sinne. Ja tässä vaihtoehdossa nopeusrajoitus on tosiaan sitten 100 kilometriä tunnissa. Näihin kaikkiin vaihtoehtoihin sisältyy riista-aidat, eli tiedossa on tosiaan, että täällä on paljon eläinonnettomuuksia ja
muita. Ja tosiaan tämmöistä, kun suunnitellaan tällaista pitkää kaksi ajorataista tietä, niin lähtökohtaisesti sinne laitetaan tosiaan ne riista-aidat ja ne tarkentuu sitten tarkemmassa suunnittelussa. Ja tässä on samalla tavalla tässä kolmosvaihtoehdossa, niin on kaksi linjausvaihtoehtoa tuolla Pedersin suoran kohdalla. Tämän verran tosiaan näistä vaihtoehdoista. Näiden suunnittelu on tosiaan vasta aluillaan ja nämä on tavallaan ne isot periaatteet, mitkä nyt sitten on tähän YVA-ohjelmaan otettu mukaan. Ja tosiaan noin rinnakkaisen tieverkon ja ylipäänsä kaikki kiinteistökohtaiset tieyhteydet sitten tarkentuu tässä suunnittelun aikana. Osaltaan jo tuossa YVA-selostusvaiheessa isot linjat muun muassa just tuon rinnakkaisen tieyhteyden osalta ja sitten siinä yleissuunnitelmavaiheessa 2025 vuoden aikana sitten ehkä vielä tarkemmin tuommoiset kiinteistökohtaiset yhteydet ja muut. Mutta kiitokset, tämä oli nyt mun osalta tämä vaihtoehtojen esittely. Muistuttaisin tosiaan vielä, että toimittakaa mielipiteitä Uudenmaan ELY-keskuksen ympäristövastuualueen yhteysviranomaiselle ja tuokaa niissä esille näkemyksenne tästä hankkeesta ja sen suunnitellusta vaikutusarvioinnista ja tietysti tosiaan myös, mikä on tärkeää, niin tietonne tästä hankealueesta ja sen toiminnoista. Eli voisimme päättää tämän tilaisuuden tähän ja kiitämme kaikkia osanottajia ja hyvää illan jatkoa.